Okei, lähtee! Oh, elämä on ollut rauhallista täällä viidessä maailmassa, kun niitähän on ollut jo 6 lohikärmeen iän. Meillä on nyt 12 000 aarretta, vai oliko niitä 14 000? Entäs tämä Gnasty Gnog-tyyppi? Hän on ilmeisesti löytänyt loitsun, jolla hän voi muuttaa jalokiviä sotureiksi armeijansa. Minä voin vastata tuohon. Gnasty Gnog on yksinkertainen otus. Yksinkertainenko? Hänet on eristetty syrjäiseen maailmaan, eikä hän ole uhka lohikäärmeiden kuningaskunnalle. Enkä ole uhka! Lisäksi hän on ruma. Vai ruma? Nyt riittää! Minulle riittää näköjään hommia! Kiitos, kun vapautit minut, Spyro. Vapauta 10 lohikäärmettä käsityöläisten maailmassa ja etsi kuumailmapallolentäjä. Hän vie sinut seuraavaan maailmaan. Entä Gnasty Gnog? Lähden hänen peräänsä. Etsi ensin lohikäärmeet. Muuta en osaa sanoa. Kunhan todistat kykysi pelastamalla 10 lohikäärmettä, voit lentää tällä kuumailmapallolla uuteen maailmaan. Siistiä, tee se uudelleen! Käsityöläisten pomon luo pääsee lohikäärmeen suussa olevasta portista, mutta et ole vielä valmis, Spyro. Sinun pitää ensin selvittää jokin muista käsityöläisten maista. Spyro, voit liitää painamalla hyppyä kahdesti. Äläkä pelkää. Mitä pitäisi pelätä? Putoamista korkeilta vuoren huipulta ja syöksymistä esihistoriallisiin jäätiköihin. Ai, sitä.
missä se nasty Norg on? Kärtsään hänet! Pidä sarvet kylmänä, Spyro! Sinulla on paljon opittavaa! Tiedätkö, mitä tuo sinua seuraava sudenkorento tekee? Sen nimi on Sparks, ja se auttaa ja suojelee sinua. Tarkkaile sitä, niin näet, mitä tarkoitan.